välivuodet. Nyt on väki business, siis season on täällä ja väki liikkeellä. Vuos 2-3 katos tuli välitteen mulle. Mäki itke, mä oon mäkin noja, joilla on niitä käsi liikkeellä. Kysymys on tossakin jo vaan, että millä tavalla se sitten kuvauttaa. Jos ne kuvastettaa isoa letkoa, niin se 3 ottaa näyttää hölmöltä. Mut sit jos... Poliisikin halus pyörät testaa. Day 3 tuntuu kun painasi työtä tehtaas. Ja day 4 vihon viimein me lyödään enka. On jo tiedossa. Meillä on pari kohtaa, missä sitä voi tehdä heti niin kuin silleen paikka. Ihan käppärillä harjoitun, mutta on vähän takapakkulla. Savuikes, flareen voin, ei savu. Ne kuumenne, mehän testattiin se viimeksi. Jesse on tuolla ja sitten joku random on tuo. Joku Jesse veli. Tää on meikä tuolla. Me nyt laitan ympäri tuossa. Niin sitten painellaan A little bit of mask. Day one, kuva testa, palo, pyörä, rengas. Day two, poliisikin halus pyörä testaa. Day three, tuntuu kun painasin työtä tehtaas. Ja day four, viho viimein. Me lyödään enkka, ne myönnä erkon sitä, mikä tuolle kuuluu. Kommentoi vaan netis, että mitkä tuolte kuuluu. Tai kulttuuri teko, ja jos sillä vuoden juttu is, siis on osa viis. Katoisesta peilistä. Olisi iskenyt. Siis on osa viisi, Itä-Suomen kruunu. Ei ne vaan käsää mitä tää kaikki vaatii, ne vaan epää. Sehän tähtäärit salla. Lälläri kamaa jauha tiili seinän takana. Mut puukko seläs toimii hyvin risti selän avajan. Avaja.
Ai siinä on ääni. On. Hyvä. Sinne meni. Sinne meni. Tästä koostuu East Season Part 5 naamavideosta. Huh? Anna palaa! Tää oli oikeesti tää oli niinku jymyytys tää homma. Erkan pakoputki, jääliekki. Tästä tulee se videosta. Joo, minun video. Hyvä. Mennään. Kato minkä voimaa, minä vetän.